Moi. Täällä eduskunnassa ei ole yhtään ketään. Kahvila on kiinni. Itse pitää keittää kahvit. No miksi mun pitää itse keittää kahvit? No siksi, kun mä ajattelin taas lukea teidän kanssa ääneen Hesaria. Ja mä oon tottunut kotonani Lassilan lapsiperheparatiisissa. Aina kun mä aamulla luen Hesaria, niin samalla mun pitää juoda kahvia. Ja näin ollen mä nyt toteutan tämän saman kuvion täällä. Eli luen Hesaria ääneen. Aloitetaan, mä ajattelin, tänään on perjantai, mutta mä ajattelin keskiviikon ja torstain Hesarin. Alkuun mun pitää sanoa, että mä arvostan Helsingin Sanomia ja arvostan muuten Yleäkin. Ja ennen kaikkea Hesarin uutisia ja Ylen uutisia pidän luotettavina. Se on eri asia, että on kaikennäköistä muuta kommenttia ja totta kai asiallinen mediakritiikki on aina tarvittaessa paikallaan. Mutta mä lähden tästä Hesarista liikkeelle. Keskiviikon Hesari pääkirjoitus. Ukraina haluaa näyttää olevansa yhä iskukykyinen. Siis musta on käsittämätöntä, että länsimaiden poliitikoilta kysytään muun muassa presidentti Stubbilta, että hyväksyttekö Ukrainan hyökkäyksen Kurskiin. No totta kai hyväksytään. Venäjä on hyökännyt Ukrainan kimppuun, tappanut ja raiskannut, vallannut alueita. Totta kai Ukraina käydessään puolustussotaa saa kansainvälisen oikeudenkin mukaan iskeä sotilaskohteisiin ja vallata maata myös Venäjän puolelta. Ja kaikki ne rajoitukset, jotka Ukrainalle on asetettu länsimaisten aseiden käytölle, kaikki ne pitäisi kumota. Ja kaikki ne aseet, jotka on mahdollista Ukrainalle antaa, jotta se pärjäisi, kaikki ne pitäisi antaa. Hyvä pääkirjoitus Hesarilla. Hesarin linja mun mielestä Ukrainan asiassa on aivan oikea. Mutta sitten täällä sivulla A8 on iso uutinen. Ehdotus sairausvakuutuslaista saa kovaa kritiikkiä. Hei, uskokaa nyt, se ei ole mikään uutinen, että hallituksen esittämät säästöt saa kovaa kritiikkiä. Tässä tehdään ehdotus, joka ei koske kaikkein pienituloisimpia, että heidän sairauspäivärahansa jonkin verran leikataan. Ja totta kai se saa kovaa kritiikkiä kaikilta niiltä, joita se koskee, ja kaikilta niiltäkin, joiden mielestä leikkaus kohdistuu ihan väärään kohteeseen, mutta ei osaa kuitenkaan nämä tahot sanoa, että mistä pitäisi leikata, ne vaan sanoo, että jostakin muualta. No sitten täällä on tosi mielenkiintoinen uutinen. Nimittäin tässä on Sofia Virta moittii Lindtmania virheellisistä väitteistä. Ja kyse on siitä, että demareiden puheenjohtaja Lindtman sanoi, että vihreät on kääntäneet takkinsa. Pari vuotta sitten ne hyväksy rajalain 16 pykälän muutoksia, jolla voitiin kaikki raja-asemat Venäjää kohtaan sulkea. Ja nyt kuitenkin ne vastusti rajaturvallisuuslakia. Ja nyt Virta vastaa Lindtmanille. Ja nämä rajalain muutokset 2022 olivat Virran mielestä hyväksyttäviä, koska, ja nyt luen täällä, olivat kansainvälisen oikeuden, perustuslain ja ihmisoikeussopimusten mukaisia. Mutta Sofia Virralla on valikoiva muisti. Nimittäin silloin, pari vuotta sitten, kun säädettiin tämä rajavartiolain 16 pykälä, jonka nojalla nämä kaikki raja-asemat on nyt pystytty panemaan kiinni, niin silloin vihreiden edustajat perustuslakivaliokunnassa, ja tässä on se vastalause, niin vihreiden edustajat perustuslakivaliokunnassa vastusti tätä, että kaikki raja-asemat voitaisiin sulkea. Ja jos silloin oltaisiin menty vihreiden Bella Forsgrenin ja Outi Alanko-Kahiluodon mukaan, niin tälläkin hetkellä olisi se tilanne, että vähintään yhden raja-aseman Venäjä vasten pitäisi olla auki. Vaikka vihreät PEVissä eivät suoranaisesti edusta puoluetta tai me puolueen mukaan, niin kyllä Sofia Virta autuasti unohtaa, että vihreät eivät hyväksyneet tätä lainmuutosta, joka hänen mukaansa nyt oli siis kansainvälisen oikeuden, perustuslain ja ihmisoikeuden oikeussopimusten mukainen. Sellaista johdonmukaista vihreiden politiikkaa. No, kun mennään tässä keskiviikon lehdessä eteenpäin, niin tässä on loisto esimerkki surkeasta virheellisestä otsikosta. Nimittäin Hesari otsikoi tässä, että asiantuntija kaksoispiste, hallitus itse vauhdittaa segregaatiota, eli eriytymistä, koulujen eriytymistä.
Tiedättekö te mitä? Tämä otsikko on ihan virheellinen. Tässä jutussa ei ole mitään, joka tukisi tätä otsikkoa. Tässä sanotaan asiantuntija kaksoispiste. No ensinnäkin tämä asiantuntija on siis etujärjestön eli OAJin juristi. No varmasti on hyvä asiantuntija sinänsä. Mutta hän ei sano, että hallitus itse vauhdittaa. Ei sano. Otsikko on virheellinen. Hän sanoo, että kun hallitus on purkamassa koulutusta koskevia normeja, niin jos se purkaa tiettyjä normeja, niin siitä voi seurata. Eli jo ingressi sanoo, että mutta hallituksen omilla toimilla voi olla vaikutusta siihen. Ja kaikki tämä lähtee spekuloimista. Kaikki tämä on siis tämän OAJin juristin spekulointia siitä, että jos hallitus purkaa näitä normeja, niin siitä voi seurata näitä ja näitä haittoja hänen mielestään. Mutta hän ei sano, että hallitus itse vauhdittaa segregaatiota, koska hallitus ei ole ainakaan vielä päättänyt, että se purkaa näitä normeja. Miten voi olla Hesarissa, jonka uutisia pidän luotettavina, sanon uudelleen, ja koko mediaa arvostan, niin miten voi olla noin harhaanjohtava otsikko? Sitä sopii ihmetellä. Sitten mennään Hesarissa eteenpäin. Tämä oli tämä A-osa. Sitten täällä B-osassa oli yksi mun mielestä mielenkiintoinen juttu. Nimittäin täällä mielipidesivulla, joka on siis sivu B7, niin tällainen Esa Konttinen-niminen kansalaisyhteiskunnan tutkimuksen professori kirjoittaa, että kansalaisyhteiskunnasta on pidettävä huolta, ja mähän olen samaa mieltä, ja hän vastustaa tai kritisoi järjestöihin kohdistuvia säästöjä. Kulttuuriväki väittää, että hallitus vihaa kulttuuria, kun se säästää kulttuurijärjestöiltä. Urheiluväki on varmaan sitä mieltä, että hallitus vihaa urheilua, kun se säästää urheilujärjestöiltä. Sosiaalijärjestöt on varmaan sitä mieltä, että hallitus vihaa niiden työtä, kun se säästää niiltä ja niin edelleen ja niin edelleen. Minä sanon, nämä kaikki järjestöt tekee arvokasta duunia. Todella arvokasta. Ja hallitus totta kai pitää niiden työtä arvokkaan. Mutta kun kaikesta joudutaan säästämään, niin säästetään nyt pikkasen järjestöiltäkin ja mennään vähän lähemmäksi tätä kansalaisyhteiskunnan ideaa, jossa ideassa järjestöjen toiminta ei nojaa niin paljon valtion antamaan tukeen kuin mitä se tällä hetkellä nojaa. Erästä järjestöstä kerrottiin, kun sinne oli säästö kohdistumassa, että järjestön aktiivi sanoi, että hei, mitä järkeä tässä on? Nyt meillä ei ole enää varaa toimintaan. Kaikki tämä avustus menee meidän vetäjän, eli onko se nyt toimitusjohtaja tai pääsihteeri, mikä liian palkkaan. Palkkaan on varaa toimintaa, ei. Olikohan tämä tyyppi ymmärtänyt, joka oli se järjestöaktiivi, ihan oikein tämän järjestötyön tarkoituksen. No sitten eilinen torstain lehti. Ja tässä lehdessä, niin tässä heti pääkirjoitus sanoo, että tuuli tarttuu demokraattien purjeisiin USA:ssa. Minä toivon, että asia on näin. Siis kannatan Harrisin valintaa, vastustan Donald Trumpin uudelleenvalintaa. Mutta varsinaisesti mun piti kiinnittää huomiota tässä seuraavalla sivulla paraati paikalla olevaan pääkirjoitustoimittaja Anna-Liina Kauhasen kolumniin, joka kuuluu näin. Käännytyslaki näytti, miten nopeasti oikeusvaltiota voi murtaa. Tämä toimittaja kuuluu niihin, jotka on huolissaan, että nyt suomalainen oikeusvaltio on vaarassa, kun tämä käännytyslaki eli rajaturvallisuuslaki säädettiin. Tässä on valtavan paljon asioita, joihin minulla olisi aihetta ja halua kommentoida, mutta aika ei riitä. Totean vain vastaväitteenä, että silloin Anna-Liina Kauhasen ja hänen arvostamiensa akateemisten proffien mielestä suomalainen demokraattinen oikeusvaltio on ilmeisesti hyvässä turvassa, kun naapurina oleva Venäjä, diktatuurivaltio, joka suhtautuu vihamielisesti Suomeen, saa itse päättää, milloin se työntää Suomen rajan yli kolmansien maiden kansalaisia. Saa itse päättää, kuinka monta ihmistä se työntää. Saa itse päättää, minkä maalaisia ihmisiä se työntää. Saa itse päättää, missä tarkoituksessa näitä ihmisiä työntää. Ja saa itse päättää, mitä ihmisiä se tänne satamäärin tai tuhatmäärin työntää. Silloin, kuulkaa, suomalainen oikeusvaltio on hyvässä turvassa ilmeisesti
toimittajan ja hänen arvostamien valtiosääntöoppinaiden mielestä. Oikeuskansli ja oikeusasiamies ovat vähemmän luotettavia asiantuntijoita, hän tässä kertoo. Mutta pahin juttu, että kun sä teet kolumnin Helsingin Sanomien arvostetun lehden paraatipaikalle, niin luulisi, että sä tsekkaat, että faktat on kunnossa. Mutta ei. Tässä on suoranainen virhe, väärä tieto, joka kuuluu näin, sitaatti. Valiokuntaan, siis perustuslakivaliokuntaan, kutsuttiin asiantuntijoita niin kauan, että valiokunta kuuli haluamansa piste, sitaattikin. Tämä ei ole totta. Mistä hevosmiesten uutistoimistosta tämä toimittaja on tämän saanut vai keksinyt omasta päästä? Mutta kun asenne ja oma kanta on selvä, niin faktoista ei ilmeisesti ole niin paljon väliä. Hesarin kunniaksi pitää sanoa, että he oikasivat tämän virheensä seuraavan päivän lehdessä. Sen, mitä tämä toimittaja väitti jo kuukausia sitten, että tämä rajaturvallisuuslaki rikkoo Suomen perustuslakia, sitä Hesari ei ole kyllä vieläkään oikassut, vaikka sekin on tietysti väärä tieto, ei rikkonut. No, mennään vähän eteenpäin. Tätä lehteä, täällä on demareitten eduskuntaryhmä, aloitti kesäkokouksen, ja siitä mä haluan sanoa, että demareitten talouspoliittinen vaihtoehto on olematon. He sanoo, että kyllä 9 miljardia pitää tasapainottaa, mutta heillä ei ole esittää siihen mitään keinoja. Heillä on ehkä 2-3 miljardin edestä. Missä ne puuttuvat miljardit on? Sitten tuolla kesäkokouksessa niiden ryhmän puheenjohtaja Tuppurainen esitti maakuntaveroa, maakunnille verotusoikeutta. En kannata. Kokoomus on sitä mieltä, että verotetaan mieluummin haittoja ja kuluttamista, kuten alvi, eikä työtä ja yrittämistä. Demarit on ilmeisesti toista mieltä, koska maakuntavero kohdistuisi tietysti ansiotuloihin. Siihen liittyy paljon muitakin ongelmia. Totta kai demarit, jotka tykkää veroista, on sitä mieltä, että hyvä uusi verotuksen taso varmasti tekisi hyvää suomalaisille. Sitten tässä on vielä lopuksi tällainen juttu. Moni opiskelija kokee soluasumisen kuormittavana. Mähän on ollut sitä mieltä, että on ihan oikea säästää opiskelijoiden asumistuesta ja on ihan oikein, jos he joutuvat vaihtamaan nämä kalliimmalla paikalla olevat yksiöt esimerkiksi opiskelija-asuntosäätiöiden soluihin. Mutta miten tämä juttu on syntynyt? Täällä sanotaan, sitaatti. Helsingin Sanomat pyysi lukijoilta kokemuksia nimenomaan soluasumisen nurjista puolista. Kuulitteko? Nimenomaan soluasumisen nurjista puolista. No nyt mä sitten odotan sitä Hesarin juttua, joka on varmasti tulossa, jossa he pyysivät kokemuksia soluasumisen positiivisista puolista. Lopetan tähän uutiseen, mikä on täällä sitten sivulla A26. Hamas ei osallistu tulitaukoneuvotteluihin. Siellä Lähi-idässä on nyt vaarana sellainen koston kierre, että mä todella toivon, että sekä Hamas että Israelin hallitus tosissaan neuvottelisivat, jotta Gaasaan saataisiin tulitauko, panttivangit vapaaksi, jotta tämä uhkaava koston kierre siellä Lähi-idässä saataisiin poikki. Ei muuta tällä kertaa, mutta hyvä, että oli nämä kahvitkin mukana. Moikka! Kyllä maitokin olisi ollut paikallaan, mutta eihän sitä tietystikään ollut.